Как вы уже не раз могли убедиться, практически любой бой с участием Александра Шлеменко или его учеников – это крутое зрелище для самых искушенных ценителей смешанных единоборств. Взять хоть его упорные разборки с топовыми оппонентами, как, например, в двух боях с Вячеславом Василевским. Или брутальные нокауты, в которые множество раз отправлял своих противников. Отличительные черты стиля Шторма – это нацеленность на ударную технику, яркие финиши и стремление вести по-настоящему бескомпромиссный бой. Именно поэтому Александр был желанным участником на самых различных турнирах по смешанным единоборствам во всех частях света. Ведь он давал зрителям все то, ради чего они и смотрели бои. Сегодня мы с вами отправимся в Финляндию, где начиная с 1998 года, в течение почти 15 лет проводился международный турнир Fight Festival, собиравший очень серьезный состав участников. 12 марта 2011 года на 30-м турнире данного промоушена в главном бою вечера соперником Шторма стал американский боец Ник Вагнер, который перед поединком заявил, что так же как и Александр любит обмениваться ударами в стойке и не боится открытого боя с грозным нокаутером из России. Tämän ottelun kehätuomari Mika Sinkkonen laittaa ottelua käyntiin. Ja näin, vasemmalta sinisissä housuissa Slemenko ja häntä vastassa vaaleammissa housuissa Amerikan Yhdysvaltojen Nick Wagner. Wagner yritti heti alasvientiä ja pääsi klintsiin. Slemenkohan tunnetaan erittäin värikkäästä pystyottelustaan. Todella makeita kääntöpotkuja, kääntölyöntiä ja polvipotkuja, ja nyt Slemenko lähtee yrittämään giljotiinikuristusta ehkäpä, vai tyytyykö vain passaamaan kaverin alasvienteen? Mutta hyvin Slemenko on puolustunut alasvienteen, että Amerikan kaveri yritti ihan tosissaan saada Slemenko tontti, ja Slemenko kyllä tuli sieltä ylös, ihan noin vaan. Ja näin Slemenko on päässyt takaisin omalle osa-alueelle, eli pystyotteluun, jossa hänet tunnetaan, oi, vauhdikkaista tekniikoista, tästä nähtiin kääntölyönti, joka osui todella näyttävästi. Amerikkalais vastustaja leukaperiä, tässä Slemenko yrittää ratkaisu uudelleen ja kääntöpotkua. Näitä nähdään hirveän harvoin vapaa-ottelussa, niin kuin tässä nähtiinkin, niin siinä myös helposti käännetään selkää vastustajalle. Ja nyt on jo Wagnerin silmäkulma auki ja siellä Slemenko aitoin Fedor-tyylin pikkasen käyttää kehäapunaan alasvientien puolustuksessa. Ja nyt on paha vekki, todella paha vekki amerikkalaisen silmäkulmassa. Tullut. Se taisi tullakin siitä kiertolyönnistä. Kääntölyönnistä kyllä aivan oikein. Ja nyt on ottelijat taas pysty klintsissä. Ja Mika Sinkkonen tulee väliin selkeästikin tarkastamaan Wagnerin silmäkulmaa. Ja siellä on jo puolueettomassa kulmassa lääkäri Klemetti tutkimassa tilannetta. Arvioimassa amerikkalaisottelijan ottelukuntoa. Ja tässä näyttää sille, että siinä silmän alapuolellakin on turrotusta, että siihen kyllä taisi osua parikin tälliä samaan kohtaan. Kyllä joo, se ensimmäinen kääntölyönti osui todella vahvasti ja horjutti Wagneria. Ja tässä nähdään hidastuksena oikein nappisuoritukseen osui. Siitäkin se on ehkä vielä nappisuoritus, jos osui leukaan, että osui silmäkulmaan, niin ei tiputtanut, mutta selkeästi teki damakea, niin kuin nähtiin, ja näin ottelu pääsee jatkumaan, ja Slemenko lähtee hakemaan ratkaisua vasemman käden lyönnillään. Tämä Slemenkon ottelutyyli on kyllä, tämä kyllä vetoo meikäläiseen. Ja sieltä kuitenkin Wagner sai väistettyä Slemenkon kääntölyönnin, ja nyt Wagner on pääsi jo melkein selkään, mutta hyvin Slemenko selitti tilanteen. Ja siellä nyt Wagner tietenkin yrittää uudelleen viedä Slemenkoa tonttiin, ja Slemenkon käsi käy jo kehäköysillä. Kokeneen pelimiehen tavoin koittaa pikkasen ehkä käyttää pääkäsien välistä ulkona. Niin, pääkäsien välistä näin. Ja sieltä vahva oikein käden lyönti Wagnerilta. Wagner tekee jo selkeästi ottelua tästä. Ja vahva etukäden lyönti oli Slemenkolta. Tämä on aikamoinen kettu tämä Slemenko kyllä. Tämän käyttää, tai mennään siinä vähän sääntöjen rajoillakin noiden just kehäköisen käytössä. Mutta kyllä se, että kun vedetään pelkkiä tuommoisia ninjatekniikoita, niin on se aika hauska, että se on kuin videopelistä ja kohta taas tulee johonkin suuntaan jotain. Ja se on selvää, että Amerikan poika pitää nyt kyllä tuota takimaista kättä ylhäällä, mutta nyt siellä on sitten paikkaa takapotkulla. Aivan, todella näyttävää ottelua Slemenkolta. Kääntölyöntiä ja kääntöpotkuja, näitä harvoin nähdään, ja Slemenko on viljellyt niitä jo tässä ensimmäisessä erässä enemmän kuin moni ottelija koko uransa aikana. Ei, että on Slemenko tehdä tossa sittenkin pari suoraa lyöntiä, mutta muuten ne on kaikki ollut jotain erikoistekniikoita ja sieltä. Ja taas takakäden kääntölyönnillä haki ratkaisu Slemenko ja osui siinä mahtavasti vielä yhdellä suoralla lyönnilläkin ja nyt osui polvella ja tässä oikein vahva vasen yläkoukku ja tietä ratkaisu otteluun takimaisen käden suoralla. Tämä ottelu on tässä, voittaja
tyrmäyksellä ensimmäisessä erässä Aleksandr Storm Slemenko. Ei tarvi ihmetellä, että mistä se Storm-nimi tulee, että kun tällain palkitellaan menemään. Nimenomaan. Ja tässä nähdään ottanut ratkaisuhetkiä. Vahva etumainen yläkoukku Slemenkolta. Ja hakee, odottaa. Ja nyt tulee kaverin leuka esiin ja sieltä lähtee ratkaisulyönti. Todella tarkasti katsoi Slemenko tämän tilanteen ja kylmän viileästi ammattimiehen tavoin katsoi paikkansa tuolle lyönnille. Nick Wagnerhan tuli tähän otteluun suht lyhyellä varoitusajalla, kun Josh Bryant, Slemenkon alkuperäinen vastustaja, loukkasi olkapäänsä, joten kaikki kunnia ja aplodit Wagnerille. Harva lähtee niin lyhyellä varoitusajalla Slemenkon kaltaista erittäin vaarallista ottelijaa vastaan. Se hyvin Slemenko liikkui. Ja tämän ottelun voittaja kehätuomarin keskeytyksellä ensimmäisessä erässä ajassa 3 minuuttia ja 13 sekuntia Aleksandr Storm Slemenko. How did the fight go? Бой прошел, в принципе, нормально. Хотел с вертушки вырубить нокаутом, хотел сделать красиво, но получилось с ноги. С руки. Well, I wanted to win by knockout via spinning back kick to the head, but well, I won by knockout, but with a punch. That's okay too. You're one of the few fighters who do swinging back fist. Но это очень хорошо получается, все это видят. Well, it looks good, people like it, and well, I enjoy it. Voittaja Aleksandr Slemenko. Ja tässä Aleksandr Storm Slemenko kertoi, että hän suunnitteli voittamansa ottelun tyrmäyksellä kääntöpotkulla päähän, mutta kyllä tämäkin käy. Joo, hyvä ottelu ja bang, niinhän se sanoi Slemenko ja siitä se tuli takimaisella kädellä.